tämmöiseen PvP. Tänään palataan Hunger Games ja Mindplexissä yksin. Mappina toimii Shatter Kingdom, kitten toimii Beastmaster. Mennään pelin pariin, mä voin kertoa miksi mä vituttaa tällä hetkellä eniten. Okei, täällä me ollaan pelin parissa. Eli joo, nyt mä voin kertoa miksi mä vituttaa tällä hetkellä. Eli häkkerit, pois. Nyt oikeesti, lopettakaa Mindplex pelaaminen. Menkää sinne MC Gamer, mä en pelaa enää MC Gamerissä. Mulla meni moti siihenkin. Mulla menee moti oikeasti kaikkeen häkkäreiden takia. Mulla menee oikeasti moti vittu elämäänkin. Koska YouTube is my life. Sitten kun mulla on vielä semmonen perhe, missä huudetaan, niin tää on oikeasti erittäin vaikea rekorda. Täällä on hirveettävän kova äänistä porukkaa. Kaikkia kiinnostaa ihan vitusti, mutta mä kerron sen nyt silti. Aivan varmasti kiinnostaa kaikkia. Jollain on varmaan sama juttu, mutta kellään ei ole niin pahko meille. Hei, hei, tuo mulle paperia. Hei, Rilinika, mä yritän kuvaa vittu videota. Tuo mulle paperia, joo, ihan heti tuen. En oikeesti, en mä tuonut sulle vittu mitään paperia. Sitten hirveä halu siitä, että kuinka ei jakseta tuoda yläkerrassa, kun on niin alakerrasta paperia alakerrassa olevalle henkilölle. Tää on nyt periaatekysymys, näin ei oikeasti tapahtunut. Näin meillä tapahtuu välillä. Se on hyvin rasittava. Okei. Okay. Joku häksää näköjään. Mä tarvitsen oikeasti chestplatein. Come on, chestplate. Yes, tuolla on chestplate tyyppi. I'm here. Onks se vähän laginen tyyppi? Mä menisin luovuttaa kokonaan. Koska mä oon ärsyttää nyt niin paljon. Mä saatan oikeesti lopettaa semmoinen tubettamisen ihan vaan siksi, koska häkkärit. Koska ei tässä ole mitään ideaa. Menee muti kaikkea. Jos mä en kuvais video, mun FPS ei olisi näin alhainen nyt. Jotain 60. Itse asiassa mä syön tokakuun lopun tossa. Mulla on yleensä jotain pari jotain. Et siitä voi miettiä kuinka paljon sitä niinku vaikuttaa pelaamiseen. Okei, nyt tai jotain 40. 16! Mitä? Okei, nyt on hyvä. Mä katson tosta toista monitorista. 18. Eikö ei monitorista, kun tosta. Ei monitori. Mä en osaa tässä puhua. Miten se oli noin alhainen tossa? Tää on varmaan jotenkin outo. Mä en mene tonne. Mä en halua, että te katsotte jotain lagisyöpää. Jos mä katson F5, mulla on FPS noin 3. Voisin laittaa YouTubeen jonkun osuklipin. Ja sitten ikihmisille, jotka laittaa disliken, koska ne ei ole kattonut videoita, koska mä näen, että ketkä sitä on kattonut ja ketkä on ne disliket laittanut. Että kannattaa muuten oikeasti katsoa ne videot ennen kuin annatte minkäänlaista arvostelua siitä. No, tää on siis asiavideo. Mulla on oikeasti paljon asiaa. Mä oon asiallinen ihminen. Ei, mä en puhu asiallisesti ihmisille. Mä oon asiaa omistava ihminen. Buu. Kah. Tos pitää tehdä joku hieno remiksi nyt. Ihan kohta. Mä kuvaan nyt tämän päivän videon, en mitään muuta. No niin, ja sitten taas jatketaan hienosti. Ja äsken taas tuli häiritsemään iltapala pitää syödä, iltapala. Mä oon kohta syömään jotain erittäin erikoista. Mä en suunnilleen syömään makkaraa paistettuna pannulla, mutta se on itse asiassa aika erikoista. Miksi mä oon tehnyt näin? Mä just täysin, että mulla on kompassikin. On aika tyhmä jatko. Täällä on jossain tyyppi. 69. Missä tää se jatkaa? Se supleistuu tänne joten. Boom boom boom. Onko se tulee lähellä? Se tuli niinku tosta tonne päin.
Ja se tuli sillalle. Joo, se tuli sillalle päin. En mä kyllä tiedä minne se tuli, mutta arvelen, että sillalle päin. Onko se menee niin tänne päin, että se tuli sillalle? Rikuuko silta täällä? Silta ei ole. Mä menin sinne erikoispaikkaan. Eiks niin? Tää on mun mielestä niinku se erikoispaikka. Oh, kukaan ei ottanut suplia vielä. Mun supli. Perus. Supli. 100 blokkia. Niin me jutkut on siellä niinku sillalla. Mä ajattelinkin, että se menee niinku se ei mene sillalle, kun se menee niin paljon tänne päin. Tuolla taas mun sisko itkee. En tiedä mistä syystä. Oh, se hyppäs ohi se sen koira. Jos se kääntyy ympäri ja komboon, mä aloin itkeä. Mitäköhän mä puhuin just äsken sit komboamisesta? Meinasin muuten alkaa. Kuumotus. Tuossa on soppa. Pitää vähän väliä katsoa, ettei se tule. Sinkin on soppa. Mä olisin kyllä tähän armeijakaan, mutta mitä mä siltäkin. Joku tuli selkää, joku tuli selkää. Steve Nobo vieläkin! Jos mä sain sen sopan siitä, nice. Rip, hei. Onko nyt taas järkeä alkaa targettaa? GG. Eeppinen Katnissi. Ne voi fightta, mä voin vedä Katnixilla suoraan sit. Boom. Joo, kiitos kun katsoit videon, niin painakaa peukut ylös päin speedi, että nähdään seuraavassa videossa. See you later, alligator.